Kipeästi, joo. Kävi ihan korviin ja se oli se 100 metriä niin, että 100 metriä Heikkoa, midnight oil, keskiyn yli 100 metriä meni, että heilahti ja... Ihan kaunis, ihan kevyesti. Näyttää siitä, että nämä pyyhkii tuonne 100 metrin. Kyllä ne vaan radan päähän pääsee. Ei muuta kuin... Näin se käy. Suoritus, erinomainen suoritus, otetaan täydestä verosta mitta, pulpullista otetaan mitta. Kirkkaasti kaikkia sitä puhutaan, että se on kova homma parantaa 40 metriä ensimmäisen kierroksen tulosta. Se meni. Se siihen 100 metrin viivalle meni, mutta ei 110 metriä. Nyt siinä pitää ottaa mitta. Rissa on kohillaan ja se erottuu. Ei voi erottua jatkella jälkeen. Mutta tämä lähtee. Ja se on tässä vaiheessa johtotulos, se on jo varmaa tuo. Prisma heiluu jonkin verran, mutta otetaan Prismasta kiinni, niin me saadaan. Ja sieltä tulee tuollaiset sopivat vieskat putkesta ja tulos on. Thank you.
Joppi kumpi. Tämä on 6 metriä päästä tästä päällikköstä. Se pysähtyi aika tarkalleen tuohon 90-80 parjoko. Ratkaisevaa vetoa. 100 metriä, 6 metriä, pitää tästä poistua alueen. Se on homma finaalissa.